Erittäin hyvää huomenta kaikki katsojat. Sean Jansson täällä taas tänään ja tänään meillä on taas taikaa ilman vaivaa. Jakson pari. Tänään me tehdään tämmönen trikkonen ja sen jälkeen me opetaan sen. Se voisi teka valita ihan minkä tahansa. Sanotaan, että sä valitsit vaikka ton. Sillä ei ole väliä mikä me valitaan, mutta meidän pitää valita aika korkeasti, kun me saadaan tehty mitään ja tälleen. Niin, joo. Nyt tällä kertaa meitä oli ruutukuningas, okei? Ja no. Kortille nyt ihan älyttömästi väliä, niin kuin, se voisi olla mikä vaan kortti ja sille niin oikeasti on väliä. Mutta me käytetään nyt ruutukuningasta. Me tullaan laittaa se tonne. Te näette vielä vähän ehkä. Ja noin. Eli me saadaan laittu se keskelle pakkaa. Sen jälkeen mä haluan, että mä näytän, että meitä täällä ei mitään. Mulla ei mitään tällaista. Näin. Ja senkin me tullaan sekoittamaan se pakka. Mä en tiedä näettekö sitä, mutta siis voidaan sekoittaa se aika täydellisesti. Näin. Nyt. Tää on se trikki. Miten tullaan opettaa tänään? Eikö sun siisti? Se vähän feilas toi loppujuttu, se olisi pitänyt niinku tulla suoraan. Se olisi pitänyt olla siisti. Se vähän feilas, mutta se oli ihan siisti. Miten tää tehdään? Sä katsoit sen kortin ja sä käytät, jos sä menet taikaan muu vaivaa jakso 11 tyyliin, niin semmonen kuin kontrollointi, niin sä löydät miten sä kontrolloit kortteja. Meidän pitää eka saada katsojan kortti pakan pohjalle, okei? Okay? Eli katsoja luulee, että se menee keskelle, mutta me saadaan se pakan pohjalle. Nyt mä eka vein sen, mä heitin sen päällisen kautta, se teidän kortti kävi päällä ja sitten mä vein sen pohjalle. Mut no, se ei ole niin diippi tai näin. Joo, eli katsojan kortti on pakan pohjalla. Te teette mitä vaan feikkisekoituksia, miksi tää on ihan hyvä, että sä otat niinku puolesvälis pakkaa, pakan pohjalla ne pysyy päällä. Eli kirjassa otat puolesvälis näin. Tälleen, mut sit kun sä teet sen niinku täältä tai näin, niin sit se näyttäis tälleen, tai se pitäis näyttää aika smoothilta. Näin, te voitte tehdä just overhand shufflea, sillä te viedätte ton näin, eli te laitetaan sormet tolleen, ja sit kun te otatte tälleen, niin nyt se pysyy tuolla. Tää on myös tuolla, mitä te voitte tehdä tämän, mutta anyways, te haluatte, että se pysyy pakan pohjalla. Nyt te tuutte tekee swing-kati, eli näin. Otatte sen, ja te reirikkrippaatte teidän sormet tänne. Tarkoitus olisi lennättää se kortti täältä, okei? Okay? Ja nyt jos saat täältä lennättyä. Mä oon tehnyt sen aina ennen tälleen, ja saada se kortti niin tälleen näin vaan. Ja tää on ihan siisti. Sä voit tehdä sen tälleen, sä voit tehdä ihan mitä sä haluat. Sä voit kaikkea improvoida, mitä ikinä sä haluat. Mut mä ite keksin ton, että tää on ihan siisti jotenkin. Myöskin mun mielestä. Toi oli, ei ollutkaan niin siisti. Miten mä sen kuvittelen? Siis jotenkin tolleen ehkä. Se, niinku näin, ja sit kun sä oot tälleen, niin se jälkeen se niinku tiputtaisi, että se tolleen se niinku dramaattinen tiputus. Ja toi oli se mikä kusi niinku tossa mun performanssissa. Mä olisin halunnut tehdä se just niinku näin. Ja sit taas se lens. Mä vasta äsken keksin, että se olisi tehdä tolleen, mut niin. Eli sä heität sen, mä voidaan. Sä heität sen näin. Näin. Ja sä haluat tehdä niinku vähän niinku raskasta jotain ja sit sä tiputtaa sen tohon. Ja toi on jotenkin siis. Jotenkin, jos ton sais tehtyä sillä niinku full speedinä. Sillä cleanisti, että se niinku oikeasti menisi jotenkin tolleen, niin se olisi aika vittu siisti. Joo. No, en mä tiedä. Jakso me tehdä enää mitään. Mä voin tehdä teille ihan vaan koska totta niin mukavia ihmisiä kaikkiin jonkun muun tempun samalla, koska tee vaan. Me heitellään kortteja, ei ole sillä mitään väliä paljon me heitetään. Siis
Me halutaan vaan tää kortti, ristikasi, seurataan ristikasia, okei. Niin laittaa jonnekin pakkaa, sille ei ole nyt mitään väliä. Heitä tapas. Näin. Ne on aika lailla siellä. Ei mitään. Fakari tai vastaava. Me tullaan tekemään tämmönen juttu, eli me tullaan heittämään noppaa. Ja me heitetään näitä kaikkia noppia. Me heitetään vaan näitä kaikkia noppia. Me saatiin me saatiin 6 yhteensä. Okei, eli meidän eka luku on 6. Me ottaa tänne 6 korttia. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okei. Nyt tää tulee meidän seuraava luku. Ja seuraava luku on 8 ja 9. Okei, eli me ottaa tänne 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ja nyt me heitetään yhtä noppaa. 3. Ja nyt me heitetään 1, 2 ja 3. Nyt, jos tää on toiminut, voi olla, että se ei toiminut, mutta saa nähdä. Mua jännittää. Mikä meidän kortteissa oli? Madman. Mun olisi pitänyt vaan mennä with the confidence tonkaan. Mun olisi pitänyt double checkaa, että oliko se saanut. Mun olisi pitänyt vaan tähtää with confidence, että jos se feilaa, niin mä olisin korjannut sen. Ei mun mitään. Elämä jatkuu. Joo. Pitäisikö mun... Mä teen vielä yhden jutun. Meitä ässät. 1, 2, 3. Tässä pakassa on 3 ässää. Okei. No, mä teen sitten mun lemppari 3 ässän tempun, joka on kyllä ihan helvetin hankala, mutta tää on mun oma suosikki, niinku 3 korttia tekevä temppu. Mä en tiedä mitenkään ihan älyttömästi 3 korttia tekevä temppuja, mutta ei se mitään. Niin, me se koetaan jonnekin sinne. Nyt ei oo niinku älyttömästi väliä, sä voit tehdä mitä sä haluut. Sä voit vaihdota, sä voit tehdä ihan mitä sä haluut. Kortit on ihan vitun sekaisin, okei. Nyt me yritetään leikata yhtä niistä ässistä. No melkein, se oli jätkä. Se oli niinku aika lähellä. Ja se on 4. Eli se nyt ei ollut ihan niin lähellä, mutta se oli ihan okei. Se ei ollut niinku niin huono. Kokeillaan me saatas, mä en oo varma, meillä on... Se ei ihan lentänyt sieltä. No mut sieltä tuli ässä. Jos me saatas... Okei. Kiitos kun olet tän taikailun vaivaa. Sä oot pitänyt tunne ne muutkin ässät sieltä pakas. Mun kortit legitti proskiksi. Ei se kyllä oikeesti haittaa vittu, ne on pahvia, mutta no whatever, vittu ketä kiinnostaa, ei oikeesti ketään. Joo. Mut niin, kiitos kun olet tän. Mihin vittu ne ässät meni? Siis mulla just äsken oli ne, mä olisin saanut ne tässä pakassa just äsken vittu pomotettua. Jos mä olisin vittu ihan kömpelö. Aha. Selvä. Vetä vaan uskoa, että mä olisin saanut. Taikuri ei ikinä toista temppuja, mutta onneksi mä en oo taikuri, vaan mulla on velo. Nyt se on vähän eroa, niin minä toistan mun tempun koskaan. Tää on tylsä tapa. Laitetaan joku vähän järkevämpi tapa. Laitetaan noin tälleen. Ne voitte niinku näkisittekin jotain. Okei. Mä en tiedä, että niinku, onko sitä yhtään sen parempi, mutta toivotaan, että se on. Me voidaan sekoittaa, me voidaan tehdä ihan mitä me halutaan. Ei oo mitään. Mitään. Mä tiedän, mä olin vähän kömpelö, mutta
Mä en osaa vaan sekoittaa kortteja, mutta S pitäisi olla jossain päin vaikka sekaisin. Jos ei ole tarpeeksi sekaisin, niin voitte valita asiasta ja laittaa mun managerille viestiä. Se on niinku Pekka Nurminen. Se on tää jätkä. Niin se nimi on Pekka Nurminen, niin se kyllä auttaa. Se puhelinnumero 045. Tää on sen työpuhelin. Tää alkaa niinku 0075. Vittu, miksi se flippaa ympäri? No niin, kattokaa. Saatiinhan sieltä se. Mä en tiedä kuinka cleaniltä se näytti, mutta voi olla, että se näytti tosi epäcleaniltä, mut elämä on. Joo. Kymmenen. Tää on 10. Uskokaa mua. Se oli 10. Okei, mä nyt lopetan tän. Kiitos kun otitte takelmavaivaa. Palataan seuraavassa videossa. Toivottavasti opit jotain. Mä en muista mä en legit muista mikä tempun mä näytin. Mulla ei mitään hajua. Mulla ei mitään vitun käsitystä siitä, mitä mä oikeesti näytän teille. En minä vaan opetin. Mä legit keksin sen äsken makkarissa, kun vaan tuli suora kuva. Mä oon valvonut ihan vitun paljon viime aikoina. Mä niinku aloitin valvomisen torstaina. Sitten mä kyllä nukuin yksi yö niinku ihan hyvät unet. Mut nyt on niinku tiistai. Ja no, mä oon nukkunut sit torstaista varmaan alle 10 tuntia. Se yhden kerran. Niin. Joku pari päivää sitten ei. Tai pari päivää sitten. Mä oon vähän väsynyt, niin sen takia mä oon vähän tälleen. Kun mä nyt tein tämmöstä challengea, mä tein tällaista viikon hereilläolo challengea. Katon pystynkö mä siihen. Katon, että kuinka sekaisin mä menen. Katon, että mitä mä näen, mitä kaikkea ihme juttuja ja millaiset fiilikset ja olot ja kaiken näköistä. Niin mä nyt teen tämmöstä poskaan. Joo, mutta nyt mä edes sanon sitä kiitos kun laitan video. Joo. Hei hei.